Kouvola, Sulkava, Evijärvi, Mikkeli, viime vuoden 4 kovinta ovat ne, jotka tässä haluavat nytkin sitä voittoa. Näyttäisi jopa niin, että onko rata 4, joka olisi Evijärvi, ja rata 5 Mikkeli, jotka ovat ehkä vähän keulaansa työntämässä muiden edelle. Voi olla jopa näin. Oi vitsi, kun ne vaan polkivat kovaa tulemaan. Mutta myöskin radan 6, Savonlinnan Soutu tulee siellä erittäin tiukasti samassa rintamassa. Ei kukaan ei ole vielä kyllä heittänyt peräsintään järveen, jos näin voidaan nyt sitten käyttää tällaista tyylistä sanontaa. Sitä aletaan vasta soutaa. Eli veikkaus olisi se, että Evijärvikö olisi tällä hetkellä keulassa. Pakko olla. En tiedä, se on kyllä siinä ja siinä Evijärvi Mikkeli. Siitä rintamalta lähtisi sitä ykköspaikkaa hakemaan, että jompikumpi näistä kahdesta on se, joka tämän lähdön voiton vie, mutta todellakin 7.32 on se aika, jota nyt sitten haetaan, jota nyt sitten tavoitellaan. Sen teki Valkealan soutajat ja mitähän mä nyt sanoisin, tässä 1000 metriä on ohitettu ja 4 minuuttia on täällä minun kellossani, eli kyllä nyt ne on tullut jo puoleen väliin. Sitä vauhtia varmaan tullaan. Saa nähdä, kestääkö Valkealan aika loppuun saakka. Mitään ei ole tapahtunut tuulen suhteen. Sitä ei pääse selittelemään kukaan. Eikä pääse selittelemään, etteikö olisi kirjapua. Mutta Evijärvikö on se, joka tässä nyt sitten on tahtia tuomassa. Ei, kun siinä rinnalla on Mikkeli. Kyllä väitän, että Evijärvi ja Mikkeli ovat nyt ne, jotka käyvät sen voittotaistelun. Ja kakkosradalta nousee sitten myöskin Kouvolan soutajat. Tekee nyt sen odotetun nostonsa, jota tässä odotettiin. Tako aloitti kovaa, mutta Tako kyllä jää nyt tästä porukasta jälkeen. Ei auta mikään. Reunaradat sekä Tako että Savonlinna ovat nyt ne, joiden taitaa olla annettava periksi. Ja keskiradalla Sulkava nousee. Mutta nouseeko riittävästi? Sulkavan urheilijat viime vuonna Sulkavalle kakkosia Kouvolan soutajien jälkeen. Viime vuoden järjestys siis Kouvola, Sulkava, Evijärvi, Mikkeli, Tako. Ja nyt Evijärvi tuo tätä letkaa, kyllä. Vielä kovempi tahti, nyt on Pohjanmaan pojilla ja tytöillä sellainen meininki tuossa lavassa, että halutaan viedä kultamitali täältä Tampereelta Pohjanmaalle. He tulevat kyllä erittäin tiukasti. Hyvä on rytmi. Siellä on Evijärvellä annettu kyytiä veneelle. Kyllä, Evijärvi tekee tässä, mutta riittääkö aika Valkealan soutajille? Nyt ei parane yhtään lavaniskua antaa periksi. Nimittäin Valkeala takoi 7.32 taulua ja siihen on 2 minuuttia aikaa nyt. Ja tuolta 500 metrin kohdalta tullaan noin 2 minuuttia maaliin, eli ollaan todella jännittävässä tilanteessa. Valkeala jännittää varmaan täällä maalissa, mikä on tilanne heidän suhteensa. Evijärvi tuo tätä letkaa. Evijärvi tuo, mutta Kouvola vastaa siellä kakkosradalla. Kouvola on tällä hetkellä kiinni tässä kakkospaikassa tässä erässä, mutta muistetaan koko ajan se Valkealan aika sieltä 7.32 ensimmäistä erästä. Evijärvi tulee tässä voittoon, mutta riittääkö se? Se on nyt tiukka paikka ja Mikkeli lähtee nostamaan myöskin. Mikkeli sillä vitosradalla tekee tiukkaa työtä. Lapa iskee veteen, perämies karjattelee, perämies tekee liikkeitä, että edistäisi veneen kulkua. Vene liukuu, vene ei nyöki, mutta voimaa on pelissä hurjasti. Evijärvi tuo tätä letkaa, Evijärvi tuo ja Evijärvellä 250 metriä matkaa maaliin. Kun kakkosradalta Kouvola lähtee nyt nostamaan, Kouvola aikoo haastaa. He nostivat tahtia silminnään, aivan huikea tahti. Nyt täytyy pistää kello jo käyntiin, että näkee mikä on Kouvolan tahti tässä vaiheessa. Tämä on aivan hurjaa tulemista. 40 on Kouvolan tahti, jota isketään parasta aikaa siellä. Ja Kouvola lähtee haastamaan tosissaan tässä nyt Evijärveä. Kouvolan tahti on kyllä aivan hurja. Radalla 2. Kouvolan soutajat vai Evijärven urheilijat. Jompikumpi ei pysty Evijärvi enää nostamaan. Kouvolan tahti on kyllä aivan hurja. Kouvola tulee sieltä ohi. 7.02 kulutettu. Puoli minuuttia aikaa lyödäkseen Valkealan soutajien ajan. Meneekö moni alle? Meneekö kukaan alle? 7.12. 20 sekuntia aikaa. Hyvä! Ja onko se Kouvola? Kyllä on Kouvola uusimassa viimevuotista mestaruuttaan. Tahdin nosto oli aivan hurja. Kouvola tulee. Vielä muutama veto ja otetaan epävirallisesti Kouvola maalissa. Evijärvi maalissa. Sulkava maalissa. Ja sitten Mikkeli maalissa. Yes. Ja sieltä ykkösradalta tulee Takon soutajat, joka on maalissa myös.